Tänään on 18. päivä joulukuuta 1989. Erkkylän koulun joulujuhlaa varten on harjoiteltu Anna-Kaisa Koseniuksen kirjoittamaa näytelmää Oikea joulu. Hei kuulkaa, mitäkään varten joulu on tänä vuonna sunnuntaina? Siksi, kun päivät vaihtuvat. Minun mielestäni paras olisi, jos joulu olisi aina sama viikkopäivänä, paitsi aprillipäivää. Se saisi aina olla koulupäivänä. Ai miksi, Luka? No siksi, että voisin aloittaa opettajaa. Ihan niin kuin jotkut kestäisivät sinun typeriä kujejasi. Minä ainakin luen mieluummin. No niin tietysti. Ethän sinä nykyään muuta tee kuin luet. Uputolkka. No, ei se nyt ainakaan pahaa. No ei kyllä teekään, mutta voi sitä nyt vähän rajoittaa. Minun pitääkin lähteä kauppaan. Hei. No voi sitä kaupassa käyntiäkin vähän rajoittaa. Oho, nyt kun isä meni, onkin aloittaa kutomisen. Mikä kirja se oikein oli? Ai tuo viisikkokirja. Minä jo luulin, että se on joku tonttokirja, joka alkaa vaikka näin. Oliko kerran koronatulilla tonttu, joka nimi oli vaikka Joulutähti? Aivan oikein arvattu, Roope. Minun nimeni on Joulutähti ja asun Korkuttorilla. Mitä sinä virnuilet? Mitä hassua minussa mukaan on? Hattu on hyvin ja housutkin oikein päin. Mutta kengät voisivat ehkä olla vähän nätimät. Pikkuhetki. Ja annahan minulle karamellijokin. Minua kun kutsuit ja taas mä tulinkin. Nimeni on Karamelli ja olen Joulutähden ja muiden tonttujen hyvä kaveri. Tulkaa, leikitään ja lauletaan joulun taas. Joulun taas, kattilat tänä kuuroo. Joulun taas, kattilat tänä kuuroo. Nyt sitä saa, vaikka satainen kuuroo. Nyt sitä saa, vatsan satainen kuuroo. Ei täällä kyllä mitään kuuroa ole, jotain virua vai? Roopi, se on äidin tekemää joulukuva, eikä mitään kuvaa. Minun nimeni on. Minun nimeni on Kassi. Tämä on Timote ja tämä tässä Verikoida. Siis tarkoitan Merikoida. Kumpa nimi? Ei se ole yhtään sen kuvattu kuin sinun kannalla. Meillä tonttuilla on aina ihan erilaiset nimet kuin teillä. Aika tonttuja te kyllä olette. Roope, käyttänyt kunnolla. Anna olla, joulu on ilon juhla, eikä silloin saa riidellä. Ladies and gentlemen. Gentlemen, älä keskeydy. Julistan taas tämän juhlun kysymyksen. Millainen on mielestäsi oikea joulu? Oikea joulu vai? Minun mielestäni se on sellainen, että on pipareita ja muita jouluhehkuja. Niin, ja lisäksi joulukuusi. Ja lahjoja. Te olette siis sitä mieltä. No entäs sinä olet? Minun mielestäni oikeata joulua ei ole olemassakaan. Mutta ihmettä sinä oikein tarkoitat, ettei oikeata joulua ole ollenkaan. Tarkoitatko sinä mahdollisesti sitä, että kaikki joulut ovat vasempia tai vääriä? Tai ehkäpä turkia. Katoliina, etkö todellakaan olla putomatta edes nyt, kun meillä on kerran vieraitakin. Sinä vain aina pudot ja pudot. En tosiaankaan voi lopettaa tätä nyt. Minun on saatava tämä pian valmiiksi. Älkää nyt viitsikö riidellä. Joulu on ilon juhla. Ja nyt teillä on melko harvinaisia vieraita, ja se harvinaisempia tulee. No joo, vieraat tämmöisiä harvinaisiksi. Pitäisikään perustaa maailman vieraiden suojelusäätiö. Keitä ne harvinaisemmat vieraat sitten ovat? Ette ikinä usko tätä. Tulkaa keijukin menninkäiset ja esittäkää jotakin.
Ja laitetaan kosteessa myös pikkulinnuille. Ja laitetaan kosteessa myös pikkulinnuille. Joku silppilöitä on käynyt kukkimaan. Viimeitä talvenlöitä näin valaistaan. Viimeitä talvenlöitä näin valaistaan. Vanhakin nyt nuortu kuin lapsi leikkimään. Ja loppuselkään suortu niin kaivon mielissään. Ja loppuselkään suortu niin kaivon mielissään. Ja hyvä lämmin hellä on mieli jokaisen. Orjasta ihmisellä ois jouluainainen. Orjasta ihmisellä ois jouluainainen. Hienoa. Nyt esittely olisi kyllä paikallaan, että lapset tietäisivät, keitä te olette. Hei, minä olen Mesimarjo. Nämä ovat sisariani Iltatuuli ja Lumpeenkukka. Hei, olen Menninkäinen. Nimeni on Pupsis. Tämä on Pupsis. Ei kun siis toisinpäin. Siis minä olen Pupsis ja tämä on Hupsis. Minä tietysti. Minä en kyllä oikein usko, että Keihyyden ja Menninkäisiä olisi olemassa. Minä voin kyllä tulla nipistämään sinua, jos et kerran usko. Joka se usko. Niin, se pitäisi. Mitäkään opettaja sanoo, kun kirjoitan Oulussa ennen joululomassa? Enpä tiedä. Eihän sinun ole pakko kirjoittaa tontuista ja keijusta ja menninkäisistä ollenkaan. Tontut esittävät meille kysymyksen. Millainen on mielestäsi oikea joulu? Miten mieltä te olette siitä asiasta? Hyvä Loove, olikin hyvä ajatus kysyä joulun kysymystä keilulta ja menninkäiseltä myös. No mitäs mieltä te olette? Jaa, minä ainakin pidän juuri sellaista joulusta, kun meillä on keijuaukiolla. Kun kaikki kokoontuvat suuren metsän luolaan ja istuvat tuotion ympärillä ja laulallaankin nuolia. Minusta sellainen joulu kaipaa joskus jotakin vaihtelua. Esimerkiksi juuri tällaista maailmaa. Voinhan minäkään tätä tylsänä pidä. Oikeastaan tämä on ihan jännittävää, kun ei ole koskaan ollut suurin metsän reunaa pidemmään. Minusta aikaa joulu on jokaisen mielestä ihan erilainen. Kaikki ihmiset yrittävät aina tehdä joka joulusta samanlaista. Ai, mitenkä niin? Kun aina syödään samanlaisia ruokia ja aina joulukuusessa on samat koristeet kuin edellisenä vuonna ja aina ajatellaan, että jouluna pitää olla lunta maassa. Ahaa, minä taidankin tietää, mitä sinä tarkoitat. Joka maassa vietetään Kristuksen syntymäjuhlaa, vaikka ei ole edes lunta. Ihan niin. Kuumalle löykkääkin on joulu, eikä se ole koskaan talvea. Hei, meidän isä taitaa tulla. Heippa lapset, arvatkaapas mitä minä toin teille. Keitäs nämä oikein ovat? Päivää, me olimme tumpia. Mikalle ilmoittei, tämä on kasvu ja tämä tässä merikoira. Nämä ovat joulutähti ja karamelli. Ne ovat ne keijukaisia. Nimeni on Iltatuuli. Nämä ovat Mesimarja ja Lumpeenkukka. Keitäs nämä sitten ovat? He eivät ainakaan ihmisiä ole. Emme me olekaan ihmisiä, vaan menninkäisiä. Asumme korvatunturilla niin kuin keijuttiin. Nimemme ovat Pupsis ja Hupsis. Jonkun masakki. Ei minusta ainakaan. Kivoja kavereitahan ne ovat. No niin tietysti. Mitäs varten ne oikein tulivat tänne? Tulivat ainakin kysymään joulun kysymyksen, joka kuuluu näin. Millainen on mielestäsi oikea joulu? No joko te olette päättäneet oikean ratkaisun? Ollaan. Se on se, että joulu voi olla minkälainen tahansa, missä vaan tahansa. Ei tarvitse olla edes lunta maassa. Niin minäkin olisin vastannut. Onko jollain kova nälkä? Minulla ainakin. Voisin syödä vaikka hevosen.
sitten vaan hevosta hakemaan. Vaikka ei minä kyllä usko, että kukaan antaa hevostaan tuollaiselle ahmolle. Sehän olisi suoranaista eläinrääkkäystä ja lisäksi vielä eläintuhlausta. Isä, sinä sanoit tuoneesi meille jotakin. Aivan oikein arvokkaasti. Toin teille maitoa ja makkaraa, makiata mitä vaan kymppikioskilta saa. Sehän oli kymppikioskin mainoslaulu. Kiitos isä. Nyt ruvetaan syömään puuroa. Tekin tontut ja keijut ja menninkäiset, jos teillä on aikaa. Voi, meillä on aikaa vaikka millään mitalla. Siitä sitten vaan käsiä pesemään. Kiitos paljon, Samuli. Meillä onkin jo